Nyt otetaan selvää, tunteeko Ratinan asiakkaat oman kauppakeskuksensa. Eli arvaa, mistä kaupasta tuote löytyy ja voita palkinto. Elikkä arvaat näistä 3 tuotteesta, mistä joku niistä on ostettu, niin voit voittaa lahjakortin. Onks noi korvikset glitteristä? On ne sieltä. Hyvä! Kiitos. Olisiko Kiksis? Ei kun tuolta sanotkaa kumpi tuote. Aurinkolasit. Se on valitettavasti väärin. Ehkä Ginatricot. Sekin on valitettavasti väärin. Voi ei, mut hei, kiitos paljon kun osallistuitte. Taitava. Joo, se on oikein. Sieltä saa tällaisia virkattuja nalleja. Ja nyt kun te arvasitte oikein, niin saatte tällaisen lahjakortin. Specsavers. Ei ole valitettavasti Specsavers. Haluatko kokeilla vielä uudestaan? Synosam. Joo, Synsamista on ostettu. Se meni lopulta ihan oikein, joten nyt sä saat täältä tällaisen lahjakortin Jungle Juice Bariin. Kiitos! Ratinasta löytyy jokaiselle jotain, joka nostattaa hymyn huulille. Tuu säkin tekemään hauskoja löytöjä Ratinaan.